Näin siirrymme sitten hieman toisenlaisiin maisemiin. Menemme Norsunluun rannikolle ja Hannu Mikkolan maailmanmestaruuden ratkaisuhetkille. Kilpailun valmistautuminen oli Hannu Mikkolalle paitsi keskustelua Lasse Lammen varmistusajoautona ajavan auton kuljettajan kanssa myös lenkkeilyä, rentoutumista ja oikean ajovireen hakemista ennen 5000 kilometrin mittaisen kilpailun alkua. Keväliin mahtui toki pulahtaminen Grand Bainin suureen uima-altaaseen Norsunluun rannikolla hotellin puutarhassa. Ennen varsinaisen kilpailun alkua Hannu Mikkola harjoituksissa ajoi 5000 kilometrin mittaisen reitin läpi kertaalle. Hänen mielestään se oli riittävä määrä harjoittelua. Enempää ei tähän kilpailuun tarvittaisi. Toki sen voisi useampiankin kertaan kiertää, mutta motivaatio riittää hyvin yhteen kertaan. Valmistautumisessa oma osaansa näytteli auton rakentaminen ja sen kuntoon saattaminen tähän vaikeaan kilpailuun. Lasse Lampikin sai seurata näin suurtiimin valmistautumista tähän eksoottiseen kilpailuun. Paikalla oli myös suomalaisia toimittajia. Kolmas vasemmalta oli siellä Pekka Toivonen. Ja tärkeää oli myös keskustelu Lasse Lammen ja hänen kartanlukijansa Pentti Kuukkalan kanssa siitä, mitä oli tulossa valmentaa Lasse ja Penä oikein kilpailun tapahtumiin, jotta Lasse pysyisi varmasti yhdessä John Buffomin kanssa Hannun perässä ja näin omalta osaltaan varmistaisi maailmanmestaruuden tulemisen Hannulle. Norsunluun rannikkohan on poikkeava kilpailu meikäläisestä rallikilpailusta. Se on enemmän luotettavuuskilpailu, jonka aikataulu on laadittu erittäin tiukaksi ja kuljettajilla on todella paljon työtä, että he ylipäätänsä pysyvät aikataulussa mukana. Kilpailun voittaja ja selvä hallitsija oli lopulta Björn Valdekål, joka viimeiseen saakka yritti ja veikin voiton ennen Hannu Mikkolaa, joka kärsi monista ongelmista ja kertoo myöhemmin tässä Pandemarallin välähdyksessä siitä, mitä tuolla reitin varrella tapahtui. Björn taisteli niin raivoisesti, että viimeiselle erikoiskokeelle hän jätti vielä varapyöränkin pois. Noin niin kuin kokemuksen mukaan pitäisi tehdä. Auto on tietenkin niin huolellisesti tehty ja valmistettu ja huoltoautot on jo aikoja sitten lähetetty tänne ja niitä pitäisi olla tarpeeksi. Sitten on semmoisia autoja, kaksikin kappaleita, jotka ajaa perässä varaosien kanssa, jos on mekaanikko mukana ja sitten Lasse Lampi ja Paffan Amerikasta ajamassa niitä, että mulla on heti huoltopaikalla, jos jotain sattuu. Myöskin meillä on niin pari-kolme semmoista muta-autoa, jos siellä sataa kovasti, että päästään lävitteen. Kyllä me kaikki ollaan tehty, mitä näin etukäteen pystyy ajattelemaan, että pitäisi tehdä. Onko tiestössä paljon muutoksia, jos ajatellaan nuotteja? No, jos edellisiin vuosiin ajatellaan, niin tiet on vedetty pienemmille teille ja enemmän niin kuin viidakkoon. Että vauhdit tulee laskeen kyllä, mutta ehkä vähän vaikeampi päästä lävitteen. Sä voisit ottaa tähän, sä voisit kysyä Arnelta jossain kohtaa, no. Vaan mitä sä tykkäät. No, no. No, jatka vaan siitä. Mä tykkään hur mycket det har ändrat den här rally nu, om vi tänker vid fjol eller några år sedan. Har de ändrat vägar? Det har de ju gjort mycket förut. Sträckte det ut över mycket längre avstånd än det gör nu. Nu är det ju mer koncentrerat än det har varit tidigare. Och jag tyckte det är lite på mindre vägar också. Det är smalare vägar en del också, ja. Fördelen är väl att det är lättare med servicen. De behöver inte åka så långa vägar utan de kan se oss lite lättare. Är det hårdare jobb till kartläsaren, co-driver? Inte riktigt någon stor skillnad. Det är klart, mindre vägar blir ju ofta krokigare mer, men det är inte riktigt någon stor skillnad. Och jag tror också att de har givit oss lite mer tid att sova. Och det är det nog från tidigare, ja. Det är ju inte så långa etapper. Perioder vi kör nu, utan det är ju ganska bra på det viset. Är det hårdare jobb till co-driver? Det är samma som förut egentligen, just när man jobbar, men det är inte så tröttsamt egentligen som tidigare, för då var ju färre uppehåll då.
Mitä olet itse, Hannu, onko se itse kuljettajalle huomattavasti raskaampi reitti? Ei se raskaampi siinä mielessä ole, että todella niin ne tauot kun on, niin siinä kerkee saada kunnon unen. Uskon, että siltä puolelta niinkään vaikeaa on, mutta tietenkin kun hyvin kapeat, huonot tiet on, niin enemmän niissä on töitä ajaessa. Ja kyllähän tietenkin raskasta ajaa, kun autossa on koko ajan yli 50 astetta lämpöstä ja joutuu monet tunnit niin yhteen mittaan ajaa niin kova kuin osaa. Onko tämä autolle raskaampi kisa? No autollehan tämä on hyvin raskas kilpailu siinä mielessä, että kaikki osuudet oikeastaan on mahdottomia, niitä ei ajaa aikaa, niin se ei jätä yhtään ylimääräistä aikaa huoltoon, missä voisi niin korjailla auto. Et kaikki mitä huoltoon pysähtyy, niin se on ajoajasta pois. Niin siinä on hyvin tärkeä se, että osaa säästää autoa ja sitten kun huomaa, että nyt jostain paikasta on hajoamassa, niin korjauttaa se heti eikä oleta, että se kestää vähän pitempään. Sulla on Lasse Lampi ja Buffun takana. Miten on Lasse Lammen mahdollinen tulevaisuus Audi-tiimissä? Jaa, mä en sitä osaa sanoa. Kyllä se täytyy kysyä Lasselta, mitä hän on ajatellut ensi vuonna tehdä. Toivottavasti hän edelleen niin ajaa Audia. Hänellä on ollut oikein hyvä tulossarja niin viimeiset ajat, kun hän on meille ajanut. Lasse Lampi, olet osallistumassa elämäsi ensimmäisen norsulurannikkoralliin. Se ei varmasti ole tällaista pelkkää rantaelämää. No ei, me tultiin 2 vuorokautta sitten vasta tänne paikkakunnalle ja meidän harjoittelu jää ilmeisesti siihen, että nyt tämän tunnin sisällä, seuraavan tunnin aikana lähdetään katsomaan se ensimmäinen osuus läpi. Ja olettaisin, että se on varmaan aika paljon kovempaa kuin tämä palmun alla makaileminen tää näin. Äsken käytiin sen verran kaupungin ulkopuolelle, että vähän näki jo siitä jotain, mitä se ralli tulee todennäköisesti olemaan. Eli se on pölystä ja hikistä hommaa. Saa nähdä, miten se lähtee käymään. Kerro vähän, onko sulla mitään tietoa, miten tulee käymään tämän jano, suola, erilaisten kuumuuskysymysten kanssa? No Audillahan on sitä varten täällä lääkärimatkas, mikä eilen sitten jo yritti meitäkin vähän opastaa, että miten pitää menetellä veden suhteen esimerkiksi. Sitä ei pidä mennä ottamaan ihan mistä vaan, kun on tottunut Suomen ja Pohjoismaiden ja Euroopan vesiin, kun ne on vähän eri luokkaa kuin täällä. Sen kanssa pitää olla tarkkana, ja sitten kun autossa on koko ajan kuumuut, varmaan 50 astetta sisällä, niin veden tarve on suuri. Sinulla on Audi-kokemusta Euroopasta. Onko myös Afrikka-kokemusta? No, mulla on Afrikka-kokemus hyvin pienis ja varsinkin nelivetosella autolla ja Audilla en ole koskaan ollut ajanut metriikän täällä mantereella, mutta mä uskon, että Audin huolto-organisaatio ja yleensäkin Audin systeemit, saksalaiset täsmällisyydet joka asiassa, niin kyllä ne varmaan pelaa täälläkin. Ja mitä mä nyt kattelin eilen tuossa noita autoja, mitä ne on rakentanut, niin on huomattavimmat muutokset Euroopan autoihin se, että niitä on yritetty vahvistaa puskureilla ja kaiken näköisillä putkilla vähän sieltä sun täällä ympäri autoa. Ja sitten on erikoisvarusteja on paljon lisätty sisälle ja muuta, mutta semmoinen, mikä täällä varmaan saattaisi pohjoismaalaisella kaverilla olla ihan hyvä, niin pitäisi olla jonkunnäköinen ilmastointilaite parempi kuin mitä autoissa normaalisti on, koska täällä on aika kuuma. Niin tavallisesti ralliautos voi olla vähän kylmä noin ajatellen suomalaisia ralleja. Nyt on kerta kaikkiaan päinvastoin. No joo, jos jotain tunturiikin vertaa, kun siellä saattaa tulla semmoinen tilanne, ettei tahdo lämpö riittää, niin nyt on kyllä varmaan aivan päinvastoin.